Hei, ihan oikeesti, viittisittekö te lähteä tekemään jotakin, kun teidän... No, älkää nyt. Hei, viittikö sä lopettaa? Ei siellä saa kirjoitella se asiakastyö. Ei se on niin justiinsa. Hei, lopettakaa nyt toi. Eli otetaan tästä hiumapaperi, 400 paperia, tälleen näitä noin. Katkaistaan. Tästä tulee pieni sauma. Sitten mä otan nyt tässä videoa, että näette eniten miten on tätä työntyä. Sä voisit vähän katsoa tässä videossa, että miten vähän eri lailla toteutetaan. No niin, elikkä tässä... Joo, ota vaan. Voit katsoa tästä meidän sovelluksesta. Sä näet niinku tän ruiskun toimintaperiaatteet. Ja tätä pystyy ihan tällä liikuttelemaan. Tästä sä näet kuinka paljon sitä maalia tulee ulos. Ja sä voit täältä säätää näitä, että mitä tapahtuu, jos sä säädät viuhkaa. Ja miten se maali menee. Tai jos sä lisäät maalia. Sä voit täältä mun blogista, mä voin näyttää sulle miten mä oon tehnyt tän työn.